Pallon pinta-alan ja tilavuuden kaavat. Ja pinta-ala on annettu, kysytään sädeet, eli pientä yhtälön ratkaisujumppa. Saisiko tuon tuosta kopi? Ei varmaan saa. Lähdetäänpä kirjoittele. Pinta-ala 4πr toiseen. Ja sitten tiedetään, että pinta-ala on 28 metriä. Metriäkö sulla? Melkoinen pallo. Ja tästä pitäisi ratkaista tuo R. Mä nyt varsin kerrankin pyöritän noiden yhtälöiden kanssa tämän koko homman, että anteeksi yksiköiden kanssa, että näette, että nuo yksikötkin pysyy mukana tässä yhtälön ratkaisupyörityksessä ihan hyvin. Tuosta pitäisi R ratkaista, eli tonne päästä. Mitä tekisitte ekaan? Eka idea. Idalin. Joo, neljällä jakaminen, hyvä aloitus. Pistetäänpä tonne se. R kohti, sillä on kertojana 4, niin on ihan vahva aloitus jakkaan nelosilla. Meneekö se muuten jopa tasaan toi? 28, eikö se mene? 7. Onko? Oh. 7 metriä toiseen. Entä sitten? Ehdotuksia. R kohti pitäisi mennä. Idaliin. Joo. Olisi voinut myös kerralla jakkaa 4 piille. Se johtaa ihan samaan asiaan, mutta tämä on ihan fine. Voidaan mennä vaiheelta. Eli 7 jaettuna piillä. Tästä ei kannata ottaa tässä välissä. Pi on se 3,14 ja pari desimaalia siihen päälle. Mutta ei sitä kannata laskimella ottaa 7 jaettuna laskimen piille. Sinne jää sitten joku desimaali pyöriin ja teillä on sen jälkeen epätarkka vastaus siitä tehtävästä loppuun asti. Metriä toiseen ja tänne oikealle puolelle on jäänyt edelleen tämä R toiseen. R kohti. Jännitys tiivistyy. Mitäs seuraavaksi? Idalin. Eli juuri kumoaa, eli se viimeinen niitti ja mitä Idalina pitää muistaa, kun käytetään neljäjuurta puolittaa? Just näin. Eli positiivinen ja negatiivinen vastaus näille parillisten juurten kanssa. Niin nyt kannattaa täällä aloittaa heti tuolla plus-miinus merkillä. Voi olla positiivinen, voi olla negatiivinen. Ja sitten tämä jää tänne tämä 7 per pi. Ja sitten on tuo M toiseen täällä. Tämä olisi niin kuin R. Säde. No tyypit, mites toi säde, voiko se oikeasti olla? Säde on jonkun säteen mitta. R on jonkun säteen mitta. Voiko se oikeasti olla negatiivinen? Ei. Eli tuo on teoreettinen vastaus. Vetään siitä saman tien, siitä seuraa nuoli. Että kyllä tästä nyt, oho. Kyllä tästä nyt teen. Pidetään semmoinen johtopäätös, että R voi olla ainoastaan tuo positiivinen versio tuosta. Ja huomioikaapa nyt sitten se, että kertolaskusta saa ottaa juuret erikseen. Eli otetaan erikseen juuri tuosta 7 per piistä ja otetaan erikseen juuri tuosta M toisesta. Metriä toiseen. Mitäs tässä käy? Metriä toiseen neliöjuuri. Idolin. Joo, eli toiset potenssit, neliöjuuret kumoutuu pois. Te näette, että nämä yksikötkin pyörii aivan hyvin mukaan, jos haluaa pyörittää, niin niitä voi pyörittää yhtälöratkaisun mukaan, ja niistä tulee niin kuin tavallaan se vastauksen oikea lopullinen yhtälö, ihan yksikkö ihan nätisti. Tässä on tämä tarkka vastaus, minkä haluan nähdä ehdottomasti tämän tyyppisessä tehtävässä.
tuosta tuli se metriä. Ja sitten voi katsoa laskimella tuosta sen epätarkan vastauksen, mitä se suurin piirtein se säde on. 7 jaettuna pi. Laskihommiksi aina nämä pi-hommat menee. Tuolla näkyy pikkusella Speedgrunchin keypadissa toi pi. Voi myös kirjoittaa englanniksi pi. 2.228, 2.23. metriä. Eli sentin tarkkuudella tässä operoin. Mitä ihmettä? Onko mulla jossakin joku kirjoitusvirhe? Katsotaanpa äkkiä. Eli sehän sitä unohtui, että tuosta pitäisi ottaa nyt se neljä juuri tuosta edellisestä vastauksesta, eli ANSista. Ja joo, nyt siellä tulee se tarkalleen se 1.5. Meleekö amatöörin mukaan kyllä? Nyt se on, joo, nyt se on kohilla. Eli nyt samalla logiikalla kuin äsken, niin meillä pitää päästä kertoajasta 4/3 eroon. Ja voidaan toki jakaa, me äsken jaettiin se nelonen pois. Voidaan jakaa 4/3 pois. Mutta mehän ollaan jo opittu siihen, että se murtolukujen jakolasku on vähän työläs. Siinä on pari vaihetta ja siinä, kun on useampia vaiheita, niin herkästi tulee huolimattomuusvirheitä. Niin nyt sitten, muistatteko tämän idean, että luku kertaa käänteislukuunsa on aina ykkönen? Meillähän pitää tuohon niin saada ykkönen käytännössä. Päästä tuosta eroon. Mikä on 4/3 käänteisluku? Muistatteko, miten murtolukulle meni käänteisluku? Iidoli. Just, no katsotaanpa mitä tapahtuu, jos mä kerron käänteislukulle. Tämä on murtolukujen kanssa tämmöinen oikopoloku. Vältetään sitä murtolukujen jakolaskua. Kerrotaan käänteisluvulla. Vasemmalla puolella 0.9 kertaa 3/4 tulee aivan ihana luku tästä, ei voi mitään. Ja mä lupasin, että ne yksiköt nyt pois. Oikealla puolella, miettikääpä tämä. 4/3 kertaa 3/4 kertolasku. Yläkerrat kerrotaan keskenään 4 × 3, 12. Alakerta kerrotaan keskenään 3 × 4, 12, 12 × 2, 12 × 1. Supistuu pois nätisti. Tänne jää vaan toi pi kertaa r kolmatta. Tämä on murtoluvuille. Aina kun huomaat, että teillä pitää päästä murtolukukertoista eroon, niin joo, menee ihan oikein, jos jaatte sillä 4/3, mutta nopeammin pääsette varmasti eteenpäin, kun kerrotte murtoluku aina käänteisluvulla. Paljon kätevämpää. Pistäkää vaan muistiin, ei toi. Tuo on tuommoinen oikopoloku. Tuosta tuleeko tuosta mitään järkevää? 0.9 kertaa 3 tuonne yläkertaan. 9, 18, 27. Tämähän ei ole nyt oikea murtoluku, mutta menkään tässä, kun mulla pitää vielä tuossa jakkaa tuolla piillä. Senhän olisi voinut tuonne kirjoittaa, että mä ajattelin jakaa tämän piillä. Tämä on vielä puolittu. Ja täällä on sitten tämmöinen tilanne päällä. Ja tässäkin sitten, kun joutuu nyt murtolukujen kanssa aikkaamaan, niin sen sijaan, että olisi jakanut piillä, niin olisi voinut kertoa piin käänteisluvulla, eli 1/piillä. Olisi nähnyt suoraan, että mihin se pi tuolla menee. Mutta katsotaan nyt tämä läpi tässä. Tuonne jää R-potenssin koloon. Ja toi läpi sitten vaikka tuossa sivun reunassa. Mitä tässä tapahtuu? Tuohan pi on sama kuin pi per ykkönen. Murtolukujen jakolasku. Muutetaan kertolaskuksi ja jakaa ja käännetään ympäri. 1/pi. Ja
Ja nähdään, että tuo pi päätyy tuonne alakertaan sitten nimittäjään. Neljä pi. Sievennyt tilanne tuohon. Vasemmasta puolesta tuli tuo 2,7 per 4 pi. Ja siihen sitten kuutio juuri. Päästään kolmannesta potenssista eroon. Koko vasen puoli kuutio juureen. Ennen kuin lyö sitä enteriä, niin pitäisi muistaa aina Ctrl-C kopioida ja sitten vasta lyö sitä enteriä ja Ctrl-V liittää ja tuo kuutiojuuren sisään ja ei näin. Eikö se älyä, että... Joo, ei se älyä, että tuosta pitäisi ottaa niin kuutiojuuri. Otetaanpa näinpä, että Ctrl-X poistaa sen siitä ja... tai leikkaa sen siitä ja liitetään se tonne. Ja... tässä pääsee vielä säätämään, jos haluaa sitä tarkkaa vastaista hioa yläkerrasta erikseen kuutioyri, kun mulla on semmoinen kutina, että tuo 2,7, niin se on jotenkin nätisti kuutiojuureen menevä luku. Eli R on erikseen yläkerrasta kuutiojuuri 2,7, voi katsoa laskimella, ja erikseen 4,5 kuutiojuuri. Eli voi miettiä, että mikä luku kolmanteen on 27. Kakkonen se ei ole, 248, onko kolmonen 3927 on. Eli mutta hei, toimiiko se muuten noilla desimaaleilla, eihän se... Oli liian fiksu tuossa itsellenikin, eihän se nyt toimi näköjään desimaaleille. Ajattelin vasta 2,7, eli tuo oli nyt vähän turha välivaihe, tuossa ei tuo mene tuosta eteenpäin mitenkään, eli otan suoraan tuosta vaan kuutiojuureen ja katsotaan mitä siitä tulee. Nämä on vähän tuskaisia, olkaa tarkkana, 2,7 jaettuna, oksatkaan, että se pitää jakaa koko 4 piillä. Niin nyt jos te laitatte näin, niin voi käydä niin tietyissä tapauksissa, että se jakkaa ensin tuolla 2,7 jakkaa 4 ja sen jälkeen kertoo vastauksen piillä. Eli olkaa näissä tarkkana. Laittakaa tämmöiset, että kun lauseke jakaa, niin laittakaa tuplasulut sinne 2,7 jaettuna sulukuissa koko 4 piillä. Niin sitten se älyää sen laskujärjestyksen oikein. Melko tarkasti 0,6 on tuo säde. Nyt vähän melkoinen säätö. No niin, DM tietenkin kuutiodesimetriä oli se, mistä lähettiin, niin desimetri on nyt se vastaus. Elikkä 6 senttiä.